kyberturva näyttäytyi käytännössä katsoen ennen koulua ja ennen opiskeluja hyvin pitkälti teknisenä, jossa jahdataan pahiksia netissä ja murretaan jotain ohjelmistoja tai otetaan käyttöön haavoittuvuuksia. Mutta itse olen huomannut sen, että sitten se hallinnollinen puolikin, joka on sitten käytännössä katsoen sitä, millä tavalla sitä työtä tehdään, mikä on se turvallinen tapa tehdä työtä, mitkä työkalut on turvallisia, niin se on myös niinku erittäin isossa roolissa. Ja itsehän sitten loppukädessä työllistyin sille hallinnolliselle puolelle. Moikka, mun nimi on Pessi Nurmi ja opiskelin Laurean kyberturva-alan ja justiinsa vähän aikaa sitten valmistuneena. No itse olen käytännössä katsoen alanvaihtaja ja päätin yhdessä vaiheessa, että haluan IT-alalle sitten vaihtaa alaa ja kyberturva tuli siinä mielessä esiin erittäin mielenkiintoisena vaihtoehtona sekä se tuki sitten samalla tätä mun omia aikaisempia harrastuksiani. Kyberturva on niin laaja aihe, että siinä voi herkästi, jos ei ole niin kuin päässyt tutustumaan siihen, mennä siinä mielessä sekaisin, että haluaisi opiskella kaikkea, haluaisi oppia kaiken. Mä oon itse jaotellut sen oikeastaan hallinnolliseen ja sitten tekniseen puoleen. Mun mielestä siinä on hyvä ottaa fokus jompaan kumpaan, että onko se tekninen puoli, joka voi mennä todella syvälle sitten vaikka esimerkiksi ihan laitetasolle, että miten joku laite fyysisesti murretaan, tai sitten hallinnollinen puoli, joka voi sitten olla esimerkiksi käyttäjien kouluttamista. Voi olla, että sä oot luomassa sääntöjä ja jalkauttamassa sääntöjä tämmöistä, mutta siellä ollaan monesti ehkä enemmän laajempien kokonaisuuksien kannalla ja varsinkin ehkä ihmisten parissa. Koulutuksen arvo itselle oli ehdottomasti se, että pystyy näyttämään työnantajalle sen oman perusosaamisen ja vahvistamaan omaa osaamista. Sekä tietenkin Laureassa sai tosi hyvän polun sille, mitä tulisi opiskella. Ja varsinkin semmoisia asioita, mitkä harvoin tulee harrastepuolella vastaan, koska harrastepuolella herkästi mennään siihen tekniseen puoleen. Se oli ainakin itselle todella, todella arvokasta. Oma tulevaisuuden niin kuin katseeni on ehdottomasti päästä tietoturvapäälliköksi johonkin organisaatioon. Sitä polkua tälläkin hetkellä kuljen. Käytännössä katsoen koskaan ei voi olla tarpeeksi hyvä missään sitä opiskelua. Pitää jatkaa myös töiden jälkeen ja koko ajan tulee uusia järjestelmiä, koko ajan tulee uusia tapoja hyökätä, kuten tekoälystäkin nykyään nähdään ja puhutaan. Mutta se tuo myös silloin työkaluja myös ns. Hyvien puolelle. Kovalla duunilla ja aktiivisella kehittymisellä niin pysyy kyllä varmasti mukana pelissä.